No niin, sitten pitäisi taas olla äänijänteet kunnossa. Otetaan laihia lujaa miestä tuohon keskimatolle. Next match on the mat B, semi-final category, 76 kilos, match number 147. Semifinaalikamppailu, matto B, Jani Aluhtala, Suomi-Finland. Ja Sergei Jesovski, Venäjä, Rasia. Siellä odottelee jo laihian karpaasi matolla, mistä hän löydettäisiin hänelle vielä venäläinen vastustaja. Siellä pukee rikointa päälle myös Kussin Alaluhtala. Oli ensimmäisessä kamppailussa 6-0 tappiolla yhdysvaltalaista vastaan, mutta sitten löytyi oikeat lääkkeet ja yhden käden silonnan kautta Alaluhtala meni monta kertaa taakse ja voitti amerikkalaisen avauskierroksella 9-6 pisteen. Nyt taistellaan sitten kultamitalin ottelupaikasta. Käsivarresta siinä vie venäläinen matonpinta, sitä kääntyi vasta siltaan ja uudelleen. Mutta ei lähde enää aloittaa mukaan, pääsinkö tuosta kentämään taakse. No, omasta yrityksestä nostetaan tuota näin pystyyn, koska venäläinen siinä hyvää käsivartta yritti toistamiseen, joten aktiivista yrittäjää ei rangaista, omista yrityksistä nostetaan aina pystyyn. 2-0 vasta venäläisjohto, ei vielä hätää. Vielä avaus kakkosta jäljellä. Tiukasti painaa Alaluhtala päälle, mutta ei ole ainakaan vielä löytänyt venäläisestä paikkaa pisteiden tekoon. Tiukasti yhtä kättä hamuaa siellä, mutta eipä päästä Kussin Alaluhtalaa tuohon mieliotteeseen. Minuuttia täyttyy ja sitten Alaluhtala jälleen tuonne kulmalle Seppo Yliannuksella ja Mikael Lyyski siellä antavat sitten ohjeita. Selkävoitto tulee C-matolla, on the match winner, Sergei Ustimov, Venäjä, Rasia.